Terve. Terve. Mitä uutta? Ei kummempia. Selkeämpi olo välillä. Soitin Helenalle ja tilanne on vähän jäissä, mutta ei toivoton. Selkä on perkeleen kipeä, mutta siinähän ei ole mitään uutta. Ja sitten pikkusen pelottaa, että mitä tuolla pulkkisella taas on takataskussa. Mulla olisi sulle yksi ehdotus. Mitäpä jos sä menisit istumaan tähän toiseen tuoliin? Ja kokeilisit vähän, että miltä tuntuu olla tää pulkkinen. Istuisin pulkkisen tuoliin. Niin. Okei. Pitäisikö ottaa paita pois päältä? Ota vaan, Sal. Kato, Sauli, terve. Mitä meksikolainen karvaton koira tietää? Jumalauta. Siis ei ole ihme, että miehellä on selkäranka mutkalla, kun tällaisella renkin penkillä joutuu istumaan omassa elämässään. Mutta asia. Mä huomaan, Sauli, että sä olet varustautunut samanlaiseen sotisopaan kuin meikäläinen, vahingossa varmaan. Itse asiassa mä tein tän ihan tarkoituksella. Aha, kyllä. Musta näyttää siltä, että sä olet varustautunut hyttysverkolla miekkataisteluun. Varo, ettei käy niinku Koposelle, kun se iski islantilaisen missin. Mites siinä sitten kävi? No siinä kävi helvetin huonosti. Koponen nimittäin rakastui siihen missiin. Kato, se kuskas sitä Bosses-klubbenille, Svenska-klubbenille ja tähän tyyliin. Ne söivät äyriäisiä siellä silkkipaidat päällä ja silkkitakit yllä. Koponen ahdistui valtavasti ja se teki köynnöksen vessapaperista ja yritti hirttäytyä sinne vessaan. Mä menin päästämään Byytonia karkuun, niin siellähän se pötkötti perkele toreissaan koko mies. Jumalauta, mä löin välittömästi sen silkkitakin tuleen sieltä. Tomahti koko mies ja heitin mereen sen. Vähän ajan päästä pienet appurit tuli tällä ja näykki ja noukki ja kiiskit sen palohaavoja tällä pussaili ja lipitteli ja lopetteli niitä. Niin jumalauta kohta nousi Koponen kuin Phoenix-lintu aalloista ja siellä harjalla seisoi tällä lailla. Mä katoin, että ton miehen minä tunnen, perkele, se on Koponen. Kyllä. Eli vaihdetaan nyt nopeasti paikkoja, ettei käy sulle samalla tavalla kuin Koposelle. Kato identiteetti, niin kuin sanotaan. Ei kun mun mielestä tässä ei ole kysymys tuosta samasta asiasta. No perkele! Sähän pistät kampoihin kuin Don Quixote. Miltä maisema näyttää, rakas Sancho Pancho? Lähinnä tyhjältä. Eikö nahkaset lentoliskot lepattele pääsi yläpuolella? Ei. Eikä katapultit heittele tulipaloja elämääsi vai? Ei. Jumalauta, niin kävi nimittäin Koposelle. Silloin sielunmaisema edelleen täynnä raatereita. Kyllä tää maisema näyttää musta lähinnä tyhjältä. No hyvä. Nyt musta tuntuu, Sauli, että me ollaan asian ytimessä. Niin minustakin tuntuu. Eli ei mitään muuta kuin kivikantoon ja Himalajalle mars. Ai se sama kivi, joka mulla oli suussa silloin alussa, kun mä opettelin sanoa minä. Sinne päin, mutta nyt pistetään kiven pikkusen momenttia. Eli ole hyvä. Korjaa koko potti. Ei herra jumala. Mä oon tehnyt hirveä työ ja kivi ei kun kasvaa. No perkele, pistetään riitapuoliksi. Ei sun tarvi sitä suussa skaniskella eikä kainalossa pidellä, vaan sä voit vyörytellä sitä tällä lailla eteenpäin maata pitkin. No niin, se on menoksena Andy Lennox. Hei. Pulkkinen, et lähde nyt mihinkään. Eihän mä nyt voi tällaista tuomioa kaiken kukkuraksi saada, että mä tämmöistä kiveä joudun pyörittelemään. Sauli, älä rupea häsläämään tässä vaiheessa. Luuleksä, että sä Abrahamina pääset katselemaan maailmaa yläpuolelta ja taivaan portit avautuvat, kun sä saat pikkusen elämääs kondikseen? Saatana, tää ei ole mikään tuomio, vaan tää on sun elämää. Mun elämä? Sun elämä nimenomaan. Perkele, pitääkö tässä kaikki sulle eteen näyttää? Tuus tänne näin, niin mä näytän tää homma, miten tää menee. Kato, nyt otat semmosen jämäkän otteen selällä siitä kivestä tällä lailla. Näin, kunnolla sun selkäs nimittäin kestää tää homma. Se on yksi asia, mikä on täysin varma. Eli nyt otat kiinni siitä ja lähdet vyöryttelemään tällä lailla pikkuhiljaa sitä ylämäkeen, tonne noin. Noin. Ja kun sä pääset sinne päälaelle, sä voit katsella sieltä maisemia vähän aikaa sillä välin, kun se kivi vyöryy tällä lailla vähitellen alas sieltä. Tong.
Sinä voit syöpästä eväät, juopasta kuppuset kuumaa ja vetää nortit päälle ja sitten kipin kapin taas sinne monttuu ja kivikanto, perkelee, siitä tulee komeeta kattoa, kato. Työvuoro 7-4 ja 4-7, kunnes tehtaanpilli soi ja iso pampu itse tulee hakea sut täältä veksi. Ei perkele, en mä jaksa, jos elämän täytyy olla näin hirveän raskasta. Voi Sauli, Kovanoni Koltianen, älä ymmärrä nyt asioita väärin, niin kuin herra Koponen kerran. Nimittäin kuka muu tätä saatanan moukaria jaksaa vyörytelläkö sinä, joka oot kovalla työllä katkonut kaikki rihmat omasta elämästäsi ja polttanut perkele kerosiinilla kaikki karstat koneistoon. Sä oot nyt kokonainen lättäjalka, eli nautii joka hetkestä. No niin, se on menoksena Pulkkinen. Go! Pidä huolta, moi! Perkele, jos se siitä on kiinni, niin on ainakin yrittää. Tostahan me saa kiinni. Eikö? Tää liikkuu. Eikä selkääkään satu yhtään. Mun mielestä Sauli, me ollaan nyt päästy asian ytimeen, niin kuin sä itekin sanoit. Niin ollaan. Eli mä näkisin, että tämä terapia oli tässä. Niin, että tää on nyt ohi vai? Tää on ohi. Kiitos kaikesta. Ei kestä. Hei, niin? Ymmärrätkö mitään höyrykoneista? Ei perkele, niistä mä en tiedä yhtään mitään. Kannattaa varmaan päästää painat, ettei tomahda koko vehke. Se mennään.